No niin, morjesta teille kaikille rakkaille katsojille siellä ruutujen ääressä ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä näin videosta me on erityisen innoissani. Tosi musta tuntuu, että me sanomme ehkä joka videolla tämän näin. Mutta minun nykyisessä koneessa, eli tässä näin, me on ottanut tästä lasit jo pois, niin on GTX 1070 KFA kakosen valmistava GTX 1070. Ja vaikka se on ihan ok näytönohjaaja, niin se ei oikein kunnolla riitä 1440p-resoluutiolla esimerkiksi Battlefield 5 tai muihin tämmöisiin uudempiin peleihin, jolloin mä oon joutunut laittamaan resoluution Full HD:lle, mikä ei tietenkään kovin ideaali ratkaisu silloin, kun sulla on 1440p-näyttö ja varsinkin vielä 144Hz näyttö, eli jotta saadaan se suuri ruudunpäivitysnopeus, niin on pitänyt pistää alempi resoluutio. Nyt tämä näin muuttuu, koska mä kävin IT-seltä hakemassa tämmösen kaunokaisen, eli AMD Radeon RX 5700 XT Asuksen TUF-jäähdyttimellä. Tää on 2,7 paikkainen jäähdytin ja siinä on 3 tuulettimen setti, ja tämän on aika massiivisen kokonenkin, joten ensimmäisenä avataan tää paketti ja pistetään se tänne koneeseen, ja sitten lopuksi vielä testaillaan, miten hyvin se pyörittää pelejä. Ja tietenkin loppuun me vielä annan semmoset pienet ensivaikutelmat tästä näin näytönohjaimesta. Otin ihan täysin uuden näytönohjaimen. Tää on siis tosissaan Asukselta saatu demokortti. Ja kyllä me on ostanut tämän näytönohjaimen, mutta pikkasen markkinahintaa edullisemmalla hinnalla, koska se on demokortti. Joten kiitos Asukselle siitä ja myöskin ITClle siitä, että aika helposti sain järjestettyä tämän näytönohjaimen. No niin, lähtihän se irti, kun piti ottaa vähän tuota sivusta. Eli tämän näköinen on siis vanha näytönohjaaja, se on vähän pölyssä, mutta sinne jatkuvasti putsata se. Ja right, eli tosissaan pakettihan näytti tältä näin, sitten te olette tämän näin nähnytkin jo. Tällä hetkellä jos mietitään niin tätä tämän näytönohjaimen hintakategoria, eli tämä on noin 500€. Tämä on vähän tehokkaampi kuin RTX 2060, joten sillä niin kuin rahalla saapi parempaa vastinetta, jos on niin kuin, minä peinaan vaikka noita molempia. Jos ottaa nimenomaan tämän näin, niin kuin 5700XT sen sijaan, että sinä ottaisit jonkun Nvidian vastineen. Okei, Nvidialla on niin kuin Shadowblade ja RTX ja sun muuta, mutta minä olen henkilö, joka tekee videoita, niin kuin esimerkiksi just tämän näin video, ja siitä huolimatta minä nyt suostun ottamaan AMDn ihan hyvillä mielin, vaikka tässä ei Shadowblade olekaan. AMDlla on kyllä siis oma vastine nimeltään Relife-niminen ohjelma, joten periaatteessa ilman minä en joudu olemaan, mutta mun käsittääkseni se ei ole ihan niin hyvin toimiva ohjelma kuin Shadowplay, mutta avataan paketti. Tulee täältä ulos. Tulee se. Noin. Tämän näköinen pakettihan se siellä sitten sisällä oli. Asuksen In Search of Incredible. Tuossa ne joskus löytää sen Incredible. Okei, eli tää on ihan täysin musta paketti. Otetaan täältä suojamuovit, tai anteeksi, pahvit pois. Unpacking steps. Ahaa, täältä löytyy. Ahaa, I see. Eli tämänä on tämmönen yksittäinen uniitti. Sitä laatikko pois edestä. Tämmönen yksittäinen iso laatikko. Vedetään tämä näin tämmöseksi litteäksi, I guess. Täältä näin avautuu tämmöset läpät. Läpä lähde mihinkään näyttis. Joo. Eli tämän voi pakata uudestaan, jos haluaa vaikka lähettää tämän näin sitten jollekin, jos myypi vaikka käytettynä tämän näin tai jotain muuta. Eli siis näyttää tältä näin, eli 3 tuuletinta. Jos katsotaan paksuutta, niin onhan tämä paksu näyttis. Eli virtaa tämä tarvitsee 1,8 paikkainen ja 1,6 paikkainen, eli käytännössä saman verran mitä minun vanha näytönohjaan. Mutta siis tämän näköinen kapistus tämä näin on, ja laitetaan se näytönohjaimen kiinni. Ja tuolla on muuten tuommoinen pikkuinen, ainut tämän näytönohjaimen niin kuin LED-homma, eli tuossa on tuommoinen pieni LED-juttu. Tässä kun on tämä itse kortti, mä tykkään tästä pinnasta erityisesti. Tässä on tämmöistä hienoa viivaa ja tämä on tosi hienon näköinen näytönohjaaja. Minun mielestäni semmoinen hillitty ja hieno. Nyt otetaan vaan PCIe-paikan päältä muovi pois ja sitten laitetaan itse näytönohjain paikalleen. Mä tökätän tämän näin kiinni noin. Helppoa kuin heinän teko. Eli näytönohjaimen vaihtaminen on yksi tietokoneen helpoin osien vaihtaminen. Että prossua kun lähtee vaihtamaan, niin sun pitää niinku vaihtaa niinku esimerkiksi prosessorin tahnat ja jäähy pitää olla niin kuin ottaa irti ja näin. Näytönohjaimessa ei tarvitse muuta kuin ottaa kuin lisävirtakaapelit vaan ja sitten tietenkin takaa näitä paneeleita, jos näitä tarvii ottaa irti, jos sulla ei ole niitä valmiina tiettyä määrää. Tällä näin 6 ja 8 pinnit. Eli jos joku teistä ei tiedä muuten, niin nämä näin pinnit on aika useassa näissä virtalähteissä semmoisia, että näissä on ensin 6 pinni ja sitten on edelleen tämmöinen kakkonen, jolla saadaan sitten tästä 8 pinninen suoraan tehtyä. Tämä näin naksahtaa tälleen mukavasti
paikalleen ja sitten vaan pitää lujasti kiinni ja pistää sen paikalleen noin, niin se napsahtaa mukavasti. Ja samalla lailla, jos sulla on 6-pinninen, niin se voit vaan pistää ne 6-pinneen ja jättää tämän näin 2-pinnisen tänne roikkumaan reunaan ihan hyvin. Näytön ohjaan on paikallaan. Padapim, padapum. Siinä se on. On se massiivisempi kuin vanha ja hienompi. Siinä on RGB-valot. Okei, vanha se oli ihan valot pelkästään, mutta ei ollut RGB-valot. Lähes viikko myöhemmin palataan tämän näytönohjaimen pariin. Me on testannut tätä näytönohjainta nyt viikon ja tämän viikon pohjalta me voi nyt antaa semmoiset hyvät ensivaikutelmat tästä näin näytönohjaimesta. Eli alunperinhän me piti kuvata tämän näin heti sen jälkeen, kun me oli asentanut tuon näytönohjaimen kiinni, mutta mulle tuli muutama pieni ongelma. Ensimmäisenä mun kone alkoi tekemään bluescreenejä 2-3 kertaa päivässä. Me aluksi ajattelin, että tämä johtuu siitä, että kun mä oon vaihtanut NVIDIAlta AMDlle, että siinä on jäänyt jotain ajureiden rippeitä tai jotain vastaavaa ja mulla on niin kuin tietokoneen käyttöjärjestelmä ollut samana niin kuin aika kauan aikaa, että siellä voi olla kaikenlaista tietynlaista roskaa, mikä aiheuttaa sen, että kone kaatuu. Mutta miestä asentelin käyttöjärjestelmän uudestaan ja tämä bluescreenaaminen ja tietokoneen kaatuilu loppui oikeastaan kuin seinään. Kunnes me kokeilin AMDn Relife-ominaisuutta, joka on siis Shadowplane vastin, eli tämmönen niin kuin pelin tallennusohjelma, ja miksi tuokin materiaali, mikä tuossa taustalla näkyy, on nimenomaan nauhoitettu tällä AMDn Relifella. Mutta kuitenkin, eli AMDn Relife on semmoinen ohjelma, joka toimii ihan ok minun testien mukaan, mutta ei toimi tietyissä peleissä ainakaan, jos sulla on FreeSync päällä, mikä oli aika mielenkiintoinen juttu. Eli kun mulla oli FreeSync päällä ja Relife päällä, niin heti kun mä menen Apex Legendsin peliin, niin kun latautuu se peli ja ollaan siellä aluksessa, maailma räjähtää melkein aika lailla, eli se aluksenkin kaataa peliin ja sitten välillä joutuu sammuttamaan tietokoneen kokonaan uudestaan tai tulee bluescreenia, eli ei toimi yhteen FreeSyncin kanssa. Ja kun mä otin FreeSyncin pois päältä, ei mitään ongelmaa. Kaikki toimi smoothisti, ei vaikuttanut oikeastaan paljon mitään pelin FPS:ään, kaikki toimi loistavasti. Eli FreeSync on semmoinen, mistä tämä näin niin kuin AMD Relife ei tykkää, mikä on tietysti harmi, koska FreeSync on todella kätevä. Eli FreeSynkihän siis poistaa näytön repeilyn, kun se näytön niin kuin ruudunpäivitysnopeus pienenee alle sen, mitä se näyttö pystyy näyttämään. Just tällaisten ongelmien takia minä suosittelen yleensä niin kuin asentamaan käyttöjärjestelmän uudestaan, jos tietokoneesta vaihdetaan jotain isompia osia, kuten vaikka näytöohjainta vaihdetaan niin kuin merkkiä toiseen, tai esimerkiksi prosessoria vaihdetaan, emolevyä vaihdetaan. Näin edespäin. Siellä on kaikkea turhaa roskaa jääpi sinne tietokoneelle, jotka saattaa aiheuttaa sitten ongelmia. Mutta ensikokemukset muuten. Eli ensikokemukset tästä näytönohjaimesta oli mulle erittäin positiiviset, kunhan mä pääsin yli näistä kaikista ongelmista, mitä mulla oli. Eli pelisuorituskyky on aivan loistava. Apex Legends, mikä tuossa taustalla on, pyörii 1440p:llä aivan loistavasti, kuten myöskin muut pelit. Eli tässä on semmoinen hieno juttu, että mulla on ollut 1440p 144Hz näyttö jo 2 vuotta. Mulla nyt lopultakin näytönohjalla pystyy pelaamaan pelejä 1440p:llä myöskin täysillä asetuksilla tai aika lähelle täysillä asetuksilla ilman, että FPS tippuu liian alhaiseksi. Näin jälkikäteen sanottuna olisi varmaan pitänyt päivittää näytönohjainta vähän aikaisemmin, mutta nyt oli sen verran houkutteleva tilaisuus päivittää näytönohjaa, nyt oli pakko ottaa sen vastaan. Eli siis Apex Legends pyörii hyvin hyvillä asetuksilla 1440p:llä. Muutama tarinapeli, mitä me testasin, niin pyörii myöskin aivan loistavasti 1440p:llä ja korkealla asetuksella, eli saapi pelattua hyvällä kuvan laadulla ja hyvällä pelin grafiikoilla ilman, että on minkälaisia ongelmia. Totta kai ihan uusimmissa peleissä ei voi laittaa tietenkään täysiä asetuksia, jos haluaa pitää ruudunpäivitysnopeuden korkeana, mutta pikkasen kun karsii jotenkin tiettyjä turhia asetuksia, niin ei mitään ongelmaa. Tehoa tämä näytönohjaaja kuluttaa suhteellisen paljon, eli AMDn ohjelman mukaan 180 wattia noin pelatessa, ja se näkyy myöskin tämän tuulettimen äänessä, eli tämä käy aika lämpimänä. Yllättävän lämpimänä, kun ottaa huomioon, että se on 2,7 slotin näytönohjaan, niin lämpötilat silti on jossain noin 80 asteessa, ja tuulettimet pyörii niin kuin 2000 kierrosta minuutissa, ja näiden ongelmien jälkeen me voisin ehdottomasti suositella tätä näin ja 5700, koska ne on erittäin hyviä hinta suorituskyky suhteeltaan, koska niin kuin ei Nvidialla ole tarjota tässä näin hintakategoriassa ihan yhtä hyviä näytönohjaimia kuin mitä AMDlla on. Ja se on ehdottomasti yksi ensimmäinen isoin kriteeri, minkä takia miekin nimenomaan just vaihdoin brändiä näin vaihteeksi. Tällä näytönohjelmalla mie tuun jatkamaan seuraavan hamaan tulevaisuuteen, en tiedä milloin vaihan seuraavan kerran näytönohjelta, mutta tällä näin me jatkan nytten ja mie on ihan tyytyväinen loppujen lopuksi. Nämä ongelmat tietenkin on vähän rasittavia, varsinkin kun ne viepi aikaa, semmoista aikaa, minkä voisi käyttää johonkin järkevämpäänkin, kuten vaikka pelailuun tai videoiden tekemiseen tai johonkin vastaavaan, mutta ei voi mitään. Tässä kaikki tällä kertaa. Toiset tykkäät tästä näin videosta, jos teillä on jotakin kommentteja tähän näytöohjelmien liittyen, siihen miten se toimii tai jotain vastaavaa, niin laittakaa ihmeessä tämän näin videon kommentteihin, me vastailen niihin siellä. Tykkää, kommentoi ja harkitsepa tilaamista, jos kanava sisältö miellyttää silmää ja nähdään seuraavassa videossa. Morjens!